Hei vain! Mä vinkkaan teille tänään tällaisen kirjan kuin Surmasaaren vangit. Tää kertoo 4 nuoresta, jotka ovat Samppa, Make, Anssi sekä Anssin 11-vuotias pikkusisko Elli eli Eikka. He lähtevät keskenään sinne saarelle vesiteitse ja perillä ei olekaan pelkkää maalaamista. Saarella alkaa nimittäin tapahtua outoja asioita, suorastaan kummuuksia, jos niin voisi sanoa. Lapset, jotka eivät itseään lapsiksi kuitenkaan kutsu, paitsi Elli, ryhtyvät ratkomaan saaren salaperäisiä tapahtumia ja joutuvat nokittain rikollisliigan kanssa. Mitenkä tästä selvitään vai selvitäänkö lainkaan? Se selviää, kun luette tämän kirjan. Tässä vielä lukunäyte. He tulivat yhdessä mökin eteen. Sillä mökki se tosiaan oli eikä oikea talo. Ponttilaudasta rakennettu, muutama porras oven edessä, huopakatto ja sisällä korkeintaan 2 huonetta. Mantereen suuntaan merelle antoi vain yksi pieni ikkuna. Maali oli rapissut seinistä ajat sitten, eikä savupiipussa ollut enää kaikkia tiiliä tallella. Hei, on siellä joku, huomasi Samppa ja osoitti ylös. Katsokaa, piipusta nousee savua. Ja totta se oli. Harmaita savupilviä tuprahteli piipusta myrskyn vietäväksi. Jes, kohta päästään lämpimään, innostui Elli. Hän hypähti jo noustakseen portaille, mutta samassa ovi avattiin ja mökistä ilmestyi synkän näköinen mies. Mitä porukkaa täällä oikein hiippailee, ärjäsi Korsto ja nosti kädet lanteilleen. Hän oli iso mies, ainakin 185 senttiä pitkä ja hirmuisen leveäharteinen. Nokka oli kyömy ja leuassa sinersi tumma sänki. Jäänharmaita silmiä varjosti auringon polttamien tuuheiden kulmakarvojen pensaikko, eikä takkuista tukka ollut leikattu pitkään aikaan. He säikähtivät häntä ensin, mutta onneksi viimeisenä tullut Marko tunnisti miehen. Päivää Kiila Eetu, hän aloitti, mutta korjasi nopeasti. Tarkoitan herra Hurskainen. Aika mielenkiintoista, vai mitä? Vielä pikaisesti triviaa sen verran, että kirjailijan nimi on Ari Paulov. Tämä on hänen ensimmäinen nuorten kirjansa. Ja jos joku on lukenut kirjan Painajainen leiri koulussa, niin voi lukemisen aikana huomata muutamia yhteneväisyyksiä. Ja tämä ei ole kovin pitkä kirja, suunnilleen 270 sivua, joten suosittelen tätä kirjaa kaikille, myös niille, jotka eivät kauheasti tykkää itse lukea. Ja suosittelen myös niille, jotka tykkäävät jännityksestä. Lukuintoa teille toivottaa minä, Samuel Saarinen.